On sellainen jo, että siinä kalpenee kohta jo olympiakisojen ryhmäkin Venäjän täällä MM-miehistön nimissä. Venäjä on saanut kaikki muut pelaajat käyttöönsä turnaukseen paitsi Briskalofia ja sitten loukkaantunutta Radulovia, joten hyvin ovat pullat Bykovilla uunissa. Sitten valkovenäläispelaaja loukkaantuu ja nyt seurataan sitten millä tavalla tämä lopulta tapahtui. Taklaustilannehan siellä oli. Oskar Osalako siellä sitten suomalaispelaajista oli taklaamassa. Siellä on Kirill Kotovets, vasta 18-vuotias puolustaja, joka joutuu kovan taklauksen kohteeksi ja nyt seurataan vain sitten tämä tilanne. Siinä ei ollut mitään merkkiäkään siitä, että siinä olisi ottelun päätuomaristo kumpikaan puuttunut peliin. Mutta valitettava loukkaantuminen tässä nyt kuitenkin tapahtuu ja se hiljentää myöskin yleisön. Katsotaan tätä uudelleen. Sieltä tulee Osala erittäin rajusti ja ihan tämän kuvan perusteella täysin puhtaanoloinen taklaus. Siinähän on selin, mutta kyllä siellä Osala kovaa tulee ja Kotovets lyö osittain kasvojaan siihen pleksiin. 4.39 on ottelun toista erää jäljellä. Tämä tietysti hiljentää hetkeksi aikaa hallin. Ottelun päätuomari pari. Rick Luker, Patrick Sjöberg keskustelee siellä. Kerrotaan se kuvan ulkopuolelta. Ruslan Salei on siellä myöskin. Ja Oskar Osalan kova taklaus, johon ehkä välttämättä Kirill Kotovets ei ollut täysin varautunut. Selkäänhän siinä Osala ei missään tapauksessa ajanut. Kotovets ennättää kyllä kääntyä ja nähdä Osalan tulon myöskin. Mutta kyllä se sen verran raju tämä taklaus on, että sinne laitetaan kaikki turvatoimenpiteet kuntoon. Tuetaan niska tietysti ensimmäisenä. Nämä pleksithän ovat kuin kiveä silloin, kun pelaaja niihin päänsä lyö. Ja kun se holtittomasti sinne heilahtaa vielä, niin se vaaran paikka tulee aina tässä. Aavistuksen verran Kotovets siinä on selin, kun Osala tulee. Ja ensivaiheessa siinä näette, kuinka toinen päätuomari on aivan vieressä ja hän ei reagoi millään tavalla tilanteeseen. Mutta tärkeämpi asiahan tässä nyt tietysti on, kun pohdiskella tätä kaikkea muuta, on se, että pelaaja ei loukkaa tässä vakavammin itseään. Olympiakisoissaan nähtiin todella vaarallinen taklaus, joka oli silloin väärä ja epäpuhdas taklaus. Silloin Ole Christian Tollefsen taklasi Lubos Bartechkoa, joka loukkasi erittäin vaarallisesti itsensä. Ja Tollefsenhan sai siitä sitten myöskin pelikieltoa myöskin näissä kansainvälisissä turnauksissa, joten sekin käsiteltiin myöhemmin se tapaus. Oskar Osala. Ensimmäinen arvoturnaus Oskar Osalalle, ensimmäinen ottelu arvoturnauksessa myöskin ja tietysti se laittaa sydämen tykyttämään myöskin 22-vuotiaalle Osalalle. Mutta tilanne on se, niin kuin kaikki tapahtumat osoittivat, että siinä ei ollut ottelun päätuomari kaksikon mielestä mitään väärää. Näin ollen peli jatkuu ja peli